Moi ja mukavaa viidettä joulukuun päivää. Viidettä päivää. Otetaan täältä parit pussukat taas ja aletaan koristelemaan. Vitoset tonne. Sitten mun täytyy pistää noin kirjaimet tuohon tarpeeksi alas L ja tarpeeksi alas V. Tietävät, että kelle on. Ja sitten tunttuja. Tässä on vielä muutama jäljellä tässä arkissa. Täällä on semmosia tarroja, missä lukee hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Mä yritän ne säästää tonne ihan loppuun sitten noille tenaville, etten niitä laita vielä. Heitetään tonne yksi joulukuusi. Tuli ihan tämmönen simppeli. Mä tosiaan en ole mikään taiteellinen ihminen, niin vähän tämmöstä, että mä näitä laiskin tähän. Mutta on se nyt kivampi, että siellä on sentään jotakin täällä pussin päällä. Niin nämä saa hyvin riittää noille. Mäpäs pistän tonne vähän tähtitaivasta. Katsotaan, kuin nämä riittää muuten. Nämä mun tarrat, riittääks nämä 24 vai pitääkö Tarja lähteä ostamaan kesken lisää tarroja. Mutta sen näkee sitten. Tuohon läiskin tommosen ja sitten pistetään tonne taaksempia jokin tarrat, että tuovat iloa. Takapuolellakin on tää vaikeeta tää puhuminen. Joulukuusi ja joulupukki säkkinsä kanssa. Eilen oli Tobleronet. Tänään voitais laittaa sitten tuttitikkareita. Nää on semmosessa pitkässä nauhassa. Mä pätkäsin nämä. 1, 2. Joo, tosta lähtee E-tummuksille 2 oranssia ja 2 sinistä. Saa tapella niistä, että kumpi saa, että kuka saa minkäkin. Aina pitää olla pientä säpinä muoksoilla. No niin. Jep. Mitäs teidän lempijouluruuat on? Niin kuin oikein noista perinteisistä. Mulla on ollut aikanaan, ilmeisesti äiti teki hyvää lanttulaatikkoa, koska lanttulaatikko oli niin kuin mulla suosikki. Mutta enää ei oikein maistu. Lihapullia pitää olla joka joulu. Se on niinku semmoinen, että lihapullia itse tehtyjä. Ja nyt mä laitoin niistä Kimalle hopeeta tuohon. Katsotaan sinne, miten se toi nyt hukkuu toi mun hopeeteikki tonne niin, ettei meinaa nähdä kirjainta. No ei se nyt sinänsä ole väliä nyt, kun mä pistän ne noihin oikeisiin pusseihin, mutta kumminkin. Niin, lanttulaatikko oli semmonen. Hinkusta mä en lapsena välittänyt. Näitä menee 5. En välittänyt, mutta kyllä sitä nyt leivän päällä syö ja noin. Et mä oon ollut vähän semmonen ronkeli jo lapsesta. Ronkeli ruuan suhteen. Imelletty perunalaatikko on tosi hyvää. Muistan, että isä ja äiti teki aina livekalaa ja tykkäsivät siitä. En ole syönyt, en ole varmaan koskaan edes maistanut. Mutta oikeastaan niinku tommoset, siinä melkein mun jouluruoka suosikit, mikä on ollut. Mut tosiaan, mä oon hirveän ronkeli. Äiti teki kyllä monenlaista ruokaa.
koska ne söi kalaa itsekin. Sitten kun mä en tykkää kalasta, niin mä en ole kauheasti mun lapsille kalaa tehnyt, enkä tehnyt kanaakaan, kun mä oon tämmönen ronkeli. Tämmöiset pussukat tuli. Tutti tikkarit menee vitosluukkuun. Kiitos, että katsoit. Palataan huomenna.